saat tämän ihanan nauhan. Että... Nyt ei osu tytöt. Älykkä hoitaa. Ja näin. Kato siis meidän kaveriporukas älykkä. Onko? Se on aivan nyt. Sitten meillä on tämmönen pieni memory lane meidän ajoista. No, yli 10 vuoden kaiken näköistä. On näköistä. Kyllä, mut sit totta kai tämmöinen. Mä katon tän eka, sit mä keskityn. Haluatko mielipidettä? Voidaan hakea sulle linjaa. Mä järkytyn. Ties, mistä te ootte nää kaivanut? Ollaanko missään kuvissa selvinpäin? No ei, kyllä ei olla. No on parikuva. Parikuva. On täällä nyt muutama. Ihan. Oi, mitä kuvia oikeesti. Menomatkalta ne. Se mitä näyttää niin. Niin, todellakin saa Kyllä, joo. Täällä ollaan kyllä niin. Ollaan businesta. Kyllä. Mulle. Mistä helkkarista te ootte nää kaivanut? Kaikkea löytyy, kun niin paljon etsii. Niin on, kyllä. Jeesus. Joo. Nyt ollaan kyllä ollaan jännän äärellä. Oi. Tää ei nyt mennä millään missillä pysyä. Se on vähän kuin se kruunu ei pysy ikinä siinä. Kyllä. No oi, ihania. Ihania. Ei ainakaan Tampereella. Ei. Oikeastaan sentään. Ihana, kunnon leikekirja. Tää ei näy ne mun villasukat. Ei näy, ne on. Onks tää koko nolompi kuin sun polttarit? On. No niin, eli se kruunu, niinku misseilläkin, se aina valaa. Niin. Kyllä. Oi. Aika kiva. Ai siis oi. Kyllä. Pretty as a picture. Tää lukee, että en haluaisi mistään hinnasta olla nuorempi. Niin en oo kokenut vielä niinku ihan kauheita ikäkriisiä, mutta sen oon kokenut, että en mistään hinnasta haluaisi oikeasti olla ilman näitä juttuja. Niin. Kyllä. Musta on ihan loistava, mitä sä sanoit. Sulla tyyli, että sä oot täysin iätön. Tässähän me ei olla mitään otettu. Ei kukaan. Muistaaks teistä joku sen kuvan? Ei. Ai jestas. Ihania. Hyvin, ei todellakaan sutinut. Suksi ei luistanut todella. Ihan kauhean. Aivan kauhean. Kyllä on. Te ootte kyllä. Niin. Rakas. We love you. Hui myös. Ja tässä hei muisto myös nyt sitten Pientä tulevaa. niin. Tulevaa. Tai siis niin kuin tavallaan, että jää muisto nyt tästäkin illasta ja tästä tapahtumasta. Jää näistä 30-pisistä. Nimenomaan. Saanko avata heti? Saa. Eikö pitää odottaa siihen? Kyllä. Varsinaisen päivän. Tää on nyt kaikilta meiltä ja Marilta ja Elisalta ja... En osaa ottaa auki. Nyt menikin vanhuuden piikki. Haluatko mä haen sakseita? Ei, koska sulla ei ole vaan riittävästi elämänkokemusta avata sitä. Sä oot vain niin youngsteri. Nyt on irpeä. Peli vaan ihan rohkeasti. Joo. On tällaisia saksiakin. Tuolla sun sai tuolla. Tosi paha. Joo. Vähän esanssi. Oi! Oi, mitä kauniit. Ihan supernätit.
On niitä valittukin. Oli vähän eri. Oli eri. Mutta sen meillä on sitten vielä toinenkin yllätys, koska meillä on toinenkin sankari. Ihan super. Meillä on täällä yhdet polttarit. Niin, tulee lisää. Laitamme. Saatto mennä ylös alaskin, koska tässä ei ollut ketään koulutettu. Hääyötä varten on tässä nyt sitten pieni paketti. Pientä yllätystä Sulhaselle. Mä voin, rakkaudella koko kylästä. Kyllä. mä otan kyllä nyt videon. Ihan raportointia varten. Anna ei. Toi on niinku parasta, että niinku on väärinpäin toi. Oi. Veikkaan, että on ihan käypä kama. Kyllä. Siellä on. Oliko siellä? Onnan kama. Sieltä putosta, joo. Toinen osa. Vähän, joo. Kyllä. Joo. Ihanaa hääyötä. Ihanaa hääyötä. Anna ikäarvos. Meillä on hauska, että meillä tulee tosi kiva. Siellä oli aika monta kuvaa keikäläistä.